Go to cosplay that day. Ei, saa. Vittu, mitä sä tuon tekee? Mistä nää rommat kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Hei, niin, mulle tuo mopo. Mopo! Purra mopo! On hieno. Mopo! No näin. Purra mopo! No. Päivällä ajelen pitkin kuija, illalla katselen muijen kuvia. Ei voisi vähempätä kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Anna startaten! Mulla on mopo! Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo! Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä.